melkoisten huurteiden vuoksi julkisuudessa ollut Kate Moss on nyt julkaisemassa omaa parfyymiansa. Neitokaisen tuoksu tulee kantamaan nimeä Kate by Kate Moss, ja aika monen mallin ja menestyneen ihmisen tavoin sitten tuoksumarkkinoilla ollaan menossa, mutta mielestäni tämä nimikkotuoksu on siinä mielessä kevyesti huijausta, koska mielestäni se täytyisi haistaa tälle henkilölle itselleen. Eli jees. Niin, vaikka kaikki ihmiset eivät välttämättä edes haise sille, mutta olisi vähintäänkin kohtuullista, että siinä olisi pieni esanssi katemossi. Kyllähän jossain myydään tällaisia miehenkäytön tuoksuja. Siis eivät perusparfyymeiden myydä löydy, mutta kyllä tällaisia autorassauksia hajuja ja treenhajuja vastaavaa. No ei tällaista autorassauksen hajua. Miten naiset tykkäisivät sitä, ja voi olla jotain mustaa sormialle, tuonne autorassauksen tuoksu ja sitten yöelämään, niin tosi mies on siinä ja naiset ovat villinä hänen edessään. Mutta olen ennenkin haaveillut tästä rantojen mies tuoksusta. Ripaus savua, pitkiä Virtsaa, viinaa. muita ulosteita.